Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa seuraamaan tänään mun uutta sarjaa, missä mä tuun kokeilemaan kaikki tuotteet, mitkä sisältää matchaa. Ja tänään, koska on ensimmäinen päivä, mä ajattelin, että voitaisiin kokeilla KitKat matchaa, joten ei muuta kuin menoksi. Okei, mä sain nää. Maistetaan. Nää on tämmöisissä pienissä paketeissa ja niitä on aika monta tuolla sisällä. Okei, kokeillaan nyt tätä. Tää on tämmönen matcha vihreä ja suklaa-alta. Avataan. Ei muuta kuin testi. Ihan hyvä. Mä sanoisin 3/5. Hintalaatusuhde ei ollut niin hyvä, koska tää oli aika kirpsakka hintainen. Jätä tykkäys ja laita kommentti tonne alaskenttään, että mitä sä haluat, että mä kokeilen lisää täällä Japanissa. Kiitos paljon ja nähdään ensi videossa. Ciao!